Viulu on ergonomisesti vaativa soitin, siksi rasitusvammat ja tuki- ja liikuntaelinsairaudet ovat hyvin yleisiä. Joskus viulisti saattaa joutua jopa jättämään uransa pitkittyneen tuki- ja liikuntaelinsairauden takia. Tuki- ja liikuntaelinvaivat ovat kuitenkin ennaltaehkäistävissä. Oikeanlaisella harjoittelulla, hyvällä lihashuollolla, hyvällä soittoasennolla on tärkeä merkitys viulistin jaksamiseen. Opettaessa viulun soittoa soittoasennon ohjaamisella on tärkeä merkitys jo hyvin varhaisessa vaiheessa, koska tasapainoinen keho, luonnolliset liikemallit tukevat soiton opetuksellisia tavoitteita. Eli hyvä sointi ja luonnolliset liikeradat tukevat toisiaan. Virheellisten soittoasentojen ja liikemallien poisoppimiseen menee paljon aikaa ja harjoittelua. Asiat eivät muutu viikossa eikä 2, vaan aikaa täytyy varata riittävästi, jopa kuukausia. Soittoasennon muutosprosessi on yleensä hyvin palkitsevaa. Soittoaine muuttuu rennommaksi ja kevyemmäksi ja lisäksi sointikin paranee. Tämän opetusvideon tavoite on antaa tietoa kehon asennoista ja toiminnoista viulua soittaessa. Ohjeet soveltuvat kaikille viulisteille riippumatta soittajan tasosta. Tasapainoista ja luonnollista kehon asentoa etsiessä lantion ja selkärangan tulee olla keskiasennossa. Keskiasennossa vartalon tukilihakset toimivat parhaiten ja kykenevät siten parhaalla mahdollisella tavalla tukemaan kehoa sekä paikallaan ollessa että liikkuessa. Vartalon tukilihakset ovat yhteydessä yläraajaan lapaluun lihaksien kautta. Vartalon tasapainoisella asennolla on siten suuri merkitys yläraajan toiminnassa. Harjoitus tasapainoisen keskiasennon löytämiseksi. Vie aluksi lantiota eteen ja taakse kevyin hitain liikkein. Aisti lantion liike ja pyri rentouttamaan lihakset. Pienennä liikettä ja jätä lantio keskiasentoon. Keskiasennossa polvet joustavat, lantion seudun lihakset ovat rentoina ja hengitys on vapaa. Liikuta seuraavaksi rintarankaa ja rintakehää. Vie rintalastaa alaspäin, jolloin rintaranka pyöristyy. Ojenna sitten rintaranka siten, että rintalasta nousee. Tee liike hitaasti ja kevyesti muutaman kerran. Pienennä liikettä ja jätä rintaranka lopuksi keskelle. Keskiasennossa hengitys tuntuu vapaalta. Liikuta seuraavaksi niskaa ja päätä. Vie päätä kevyesti eteen ja taakse. Pienennä liikettä ja jätä pää niska keskelle. Pää tuntuu silloin kelluvalta, niska- ja kaulalihakset ovat rentoina. Lapaluun hyvä perusasento ja hyvä liikkeen hallinta on jousikäden toiminnassa olennaisinta. Lapaluun tulee olla lähtökohtaisesti pystyasennossa ja kylkiluita vasten. Asentoa voi kutsua lapaluun keskiasennoksi. Lapaluu liikkuu aina olkavartta liikuttaessa. Liike tapahtuu 1:2, tarkoittaen, että jos olkanivel liikkuu 120 astetta, lapaluu kiertyy 60 astetta. Lapaluun tuettu liike mahdollistaa käsivarren rentouttamisen niin, että soittaminen tapahtuu jousen ja käden omalla painolla eikä käsivarren aktiivisella painamisella. Jousikäden puolella lapaluun kierto on suurimmillaan G-kielellä soittaessa jousen kantaan mennessä ja pienin E-kielellä soittaessa jousen kärkeen mennessä.
Olkavarren ja lapaluun tulee myötäillä jousen liikettä niin, että olkanivel koukistuu riittävästi. Liian pieni olkanivelen liike johtaa ranteen koukistumiseen, erityisesti jousen kantaan mennessä ja estää siten sorminivelien vapaan liikuttelun soiton aikana. Tämä huonontaa jousiotetta, kun käsi muuttuu puristavaksi. Tässä vielä korjattu liike, jossa olkanivel koukistuu riittävästi ja jossa ranne ja sormet joustavat. Sisäänpäin kiertynyt olkanivel lisää ranteen taipumusta ojentua liikaa jousen kärkeen mennessä. Jousta liikuttaessa otteen jousesta tulee olla kevyt ja sormien nivelissä sekä ranteessa tulee säilyä jousto. Viulupuolella lapaluun tuettu asento ja olkanivelen riittävä ulkokierto on tärkeää. Olkanivelen ulkokierto näkyy kyynärpään tuomisena eteenpäin. Olkanivelen tulee kiertyä ja myötäillä käden liikettä sormien liikkuessa kielillä. Olkanivelen kierto on suurimmillaan käden noustessa G-kielellä ylimpiin asemiin ja pienimmillään E-kielellä ensimmäisessä asemassa soittaessa. Viulukäden toiminta rajoittuu lapaluun ollessa eteenpäin kallistuneena, loitontuneena tai siipeävänä. Lapaluun virheasento johtaa puuttuvaan olkanivelen ulkokiertoon, joka puolestaan lisää ranteen koukistumista ja kiertymistä. Ranteen liian suurella koukistumisella ja kiertymisellä on kielteinen vaikutus sormien motoriikkaan. Olkanivelen ulkokiertoa tarvitaan enemmän viulun ollessa edessä ja vähemmän viulun ollessa viistosti sivulla. Viulun tulisi olka- ja leukatuen avulla pysyä ilmassa ilman käden kannattelua. Hartian ei tule nousta eikä leuan puristua viulua vasten. Kehon asennon ollessa tasapainossa ja lapaluun ollessa tuetussa hyväryhtisessä asennossa tarkastellaan olkatuen sopivuutta. Olkatuen tulee mieluiten tukeutua luisiin rakenteisiin kehossa, jolloin saadaan paras tuki soittimelle. Olkatuen ulompi tukipiste sijoittuu olkalisäkkeen päälle, olkalisäke solisluuliitoksen päälle tai solisluun uloimman pään päälle. Olkatuen sisempi tukipiste sijoittuu kylkiluuta tai rintalastaa vasten. Virheellisessä viulun kannattelussa viulua joudutaan tukemaan leualla tai hartian kohottamisella. Korjatussa asennossa viulu pysyy ylhäällä ilman ylimääräistä hartian kohottamista. Leukatuen valintaan vaikuttaa soittajan leuan muoto sekä se, missä kulmassa viulua halutaan pitää. Mitään sääntöä leukatuen valinnassa ei ole, vaan soittaja valitsee itselle sopivimman leukatuen sen jälkeen, kun viulu on saatu toivottuun asentoon hyvällä olkatuella ja lapaluun asennolla.
Viulupuolella peukalon tulee liikkua vapaasti irti kämmenestä ja tukeutua kevyesti viulun kaulaan sormiliikkeiden aikana. Peukalo ei saa puristaa viulua. Kämmenen tukilihaksien tehtävä on säilyttää kämmenen pyöreä muoto. Ranteen tulee olla joustava, mutta se ei saisi koukistua tai ojentua liikaa. Ranteen liiallinen koukistus ja peukalon puristuminen ja vetäytyminen kohti kämmentä aiheuttaa kolmos- ja nelossormien rystysten laskeutumisen. Tämä huonontaa sormien tukea, jolloin sormien liikuttelu vaikeutuu ja rannekyynärvarsialue rasittuu. Korjatussa asennossa peukalo ja ranne joustavat. Jousikädessä peukalo viedään kaarevan muotoisena kohti keskisormea, hieman nimettömän puolelle. Kun jousesta tartutaan tässä asennossa, sormet ovat hyvässä tasapainossa, eikä etusormi purista jousta liikaa. Peukalon ja sormien nivelissä tulee säilyä jousto soiton aikana. Harjoitus lapaluun tukilihasten aktivoimiseksi. Vie hartiat eteen ja sitten ylös. Pidä hartiat ylhäällä, korvissa, muutaman sekunnin ajan ja laske hartiat hitaasti alas. Tee liike 3 kertaa. Liike muistuttaa D-kirjainta ja sitä kutsutaankin D-kirjainliikkeeksi. Tehdessäsi liikkeen viimeisen kerran, älä laske hartioita aivan rennoksi, vaan jätä pieni lihasaktivaatio lapaluiden lihaksiin, kuitenkin rentouttaen niska- ja hartiaseudun. Rentouta käsivarret kokonaan ja kokeile viedä kädet soittoasentoon. Imitoi soittoliikettä. Sama harjoitus voidaan tehdä viulun ja jousen kanssa. Vie hartiat eteen ja sitten ylös. Pidä hartiat ylhäällä muutaman sekunnin ajan ja laske hartiat hitaasti alas. Tee liike 3 kertaa. Tehdessäsi liikkeen viimeisen kerran, älä laske hartioita aivan rennoksi. Rentouta käsivarret kokonaan ja nosta kädet soittoasentoon. Lapaluun lihaksia ja toimintaa parantava harjoitus. Enkelinkuvaliike vatsamakuulla, jossa vasen kämmenselkä on otsan alla ja oikea käsivarsi on ojennettuna vartalon vieressä, kämmen alaspäin. Nosta oikea hartia ylös lattiasta keskiasentoon. Nosta sitten käsivarsi ja kämmen senttimetrin verran alustasta. Aloita käden vieminen sivukautta ylös, lähellä lattiapintaa. Älä kohota hartiaa. Vie käsivarsi sitten sivukautta takaisin alas vartalon viereen ja laske alas lattialle. Rentouta lihakset ja toista liike rauhallisessa tahdissa keskittyen muutaman kerran. Hengitä liikkeen aikana ja tee liike myös toisella kädellä. Todellisissa töissä, kuten orkesterityössä, viulistin soittamista ohjaa korva ja musiikki. Työsoittoasennon ja kehon luonnollisen toiminnan saavuttamiseksi on tehty erikseen, omalla harjoittelulla. Kun viulisti on tullut tietoiseksi kehostaan, sisäistänyt keskiasennon ja oppinut hallitsemaan yläraajansa, hän voi luottavaisin mielin antaa korvan ja musiikin viedä, nauttia musiikista ja soittamisesta.